Moikka kaverit! Tiesitkö muuten, että pystyt mun YouTube-live-tunneilla ja kaikissa mitä alla niin tunteen mä pidänkään, pystyt itse määrittää temponopeuden just sun tempoa varten. Lähdetäänkö kattoo? Okidoki, eli kun olet päässyt meikäläisen YouTube-kanavalle, niin luultavasti huomaat tässä erilaisia napukkoita. Eli jos haluat määrittää tempon, panna tuosta asetukset, tuosta nopeus ja normaalista 0,2 välillä pystyt määrittämään kuinka hitaaksi. Ja jos oot tosi sporttista haluut menoa, mitä kuka nyt milloinkin haluu, niin tämä alue on sitten vähän nopeammaksi menevä. Ja voit myös halutessasi tuosta oma kohdasta myös määritellä nopeutta. Lähdetäänkö katsoa? Eli Eli tässä pikku vinkki kikka vitonen just sulle, joka haluaa oman tahtiin sitten jumpata. Toivottavasti tässä oli jotain hyötyä.